9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Nyt voi lähteä liikkeelle. Olkaa hyvä, Kari, ottaa. Mentiin 2 sekuntia yli, mutta ei haittaa. Se menee meidän piikkiin. Se meni meidän piikkiin. Hyvää karnevaalia kaikille. Julistamme karnevaalikulkueen avatuksi. Ja siellä meidän vieraat leikkasikin nauhan jo. Ja päästetään kulkuen liikkeelle. Olkaa hyvä, Karjoka. Ja kuten tunnettua tiedettyä, Sampa-koulujen karnevaalikulkue on samalla karnevaalisampan virallinen Suomen mestaruuskilpailu. Kulkueessa nähdään huikeita esityksiä ja Sampa-koulut kilpailevat taidosta, tyylistä, tunnelmasta, mestaruuden arvoisesta. The Carnival Monarch of the Finnish Sampa Schools is also the official Finnish Championships of Carnival Sampa. Ja tänään kulkueen järjestys kuninkaallisen Johannes Holopainen ja Liliana Parros avaavat kulkueen. The Federation of European Carnival Cities, eli FEC, yhdistää karnevaalikaupunkeja, järjestöjä ja karnevaalitoimijoita eri puolilta Eurooppaa ja maailmaa. Ja kulkue liikkuu, olkaa hyvä, Karjoka. Menkää. Järjestön tavoitteena on vaalia karnevaaliperinteitä, edistää kulttuurivaihtoa sekä innostaa uusia sukupolvia mukaan karnevaalitoimintaan. Ja samalla kun täällä kerrotaan osallistujista, niin todellakin karnevaalikulkue voi sitten jo aloittaa matkaansa. Ja todellakin niin musiikki ja peli kulkue jatkaa. Kuninkaalliset kulkueen kärjessä siis Johannes Holopainen ja Liliana Parros. Karnevaalikulkueen kärjessä etenevät Helsinki Sampa Carnival vuoden 2026 karnevaalikuninkaaliset Johannes Holopainen ja Liliana Parros. Johannes Holopainen tunnetaan näyttelijänä, muusikkona ja teatterin tekijänä, mutta Liliana Parros tuo mukanaan aidon Rio de Janeiron Sampo-perinteen ja vuosien kokemuksen brasilialaisilta karnevaaleilta. Vaikka heidän taustansa on erilainen, heitä edistää esiintymisen ilo, ja juuri nämä ovat myös Helsinki Sampa Carnivalin tärkeimpiä arvoja. Leading of the product is the Carnival Royalty on Helsinki Sampa Carnival 2026. Johannes Holopainen and right now to Carnival Liliana Parros. Johannes is Finnish actor, musician, and theater artist. But he has lived the artistic spirit of the Italian Sampa tradition and uses the carnival experience to Helsinki. Sieltä voit tutustua jokaisen Sampa-koulun tarinaan, teemaan ja kulttuurin eri osiin. Esityksistä saa usein vielä enemmän irti, kun tietää niiden taustoista ja symboliikasta etukäteen. Ja kulttuurin kärjestää Sampa-koulun kulttuun navikaaren on välttämätöntä purjehtia ja löytää oma suuntansa Karjoka.
farm is the serving house of memories, wisdom, pastoral trust, and from one conversation to the next. Commissario di Pente, Meimatta Kutsu, the call of the sea royals. Liputtamme pari, Blackbeard Couple. Myrskystoon, Neskakin. Ananas Pajanas, Meren Syke, the voice of the sea. Testakin Karjokan Joutse, Karjokan Swan. Ananas Gas, Pikkujoutsenet ja Vakka Juokantaja. Lasista Meren Jumalappanen Kakis. Alana Batteria Purje Seis. Äänentoistoja mediaosastossa tämän melodiseksi. Tästäkin aurinko sattuu. Tästäkin pari tähden The Stars. Alla Merivirran Ocean Currents. Tästäkin Majakka The Lighthouse. Alla Merivirran Secrets. Joenssi uusien reittien löytäjä, Discovery of the New Roads. Hermattu Ahda, matkan viisaus, Life of Jersey. Toisena meillä järjestyksessä Tropical Flow. Las Tropicals, we would like to present the Cuban Conga. The dance that is one of the most distinctive experience of Bogotá Council in Cuba, especially during carnivals and street celebrations. It is performed at organized groups that move through the parade. The room is restrictive and highly extravagant. By focus on the movement that is designed at the same time. Tropical Flow haluaa teoreettisiin karnevaalitarinoiden monimuotoisuutta eri puolilta maailmaa. Musiikin, tanssin, tutujen ja kulttuuristen ilmaisuvuotien kautta eri esittelevät omia tapojaan juhlia karnevaalia. Vastuutekka esittää kuubalaisen kongan, tanssin, joka on itse Kuuban kansalliskulttuurin tunnetuimmista ja edustajimmista ilmaisuvuodista. Erityisesti karnevaalien ja tatujen yhteydessä. Kongaa tanssitaan järjestäytyneessä ryhmissä, jotka etenevät kulkuessa. Sen ryhmien poistuva ja mukansa tempaava, sitä säästävät lyömäsuittimet sekä trumpet. Tanssiosuuksissa niin, että osallistujat voivat kulkea ja tanssia samanaikaisesti. Perustamisvuosi 2007. Koulun symboli on pyhä yrjö lapsuuden. Koulun värit vihreä ja valkoinen. Karnavalas Narja Kettumäki, Ilse Köppä, Jenni Kuronen, Neles, Laura Hyyryläinen, Tiinu Henraari, Minna Alanko, Kati Kettunen ja Satu Väänänen. Konservatorilla kutsui meidät tänään pohtimaan jotain, joka yhdistää meitä kaikkia. Ruokaa. Vuoden 2026 Enredo, ruokaa, navetta, sappa on kunnianosoitus ruoalle, sen tekijöille ja koko ketjulle pöytään. Kuupoja muistuttaa, että mikään ei sopi yksin. Jokainen sato, jokainen ateria ja jokainen karnevaali rakentuu monien ihmisten työstä. Matkan varrella kohtaamme maanviljelijät, pölyttäjät, kokit, puutarhurit sekä luonnon voimat, jotka tekevät sadon mahdolliseksi. Tänään Suomen Natural luodii kiitollisuutta, yhteisöllisyyttä ja uuden sadon ilmaa. Tervetuloa yhteisöön. Pöytään.
Thank you.